No niin, täällä on värkätty, tuo on tehty, tuo on tehty ja tuohon tehtiin toiselle puolen tuo. Tuo nui tehtiin tuohon, tuo seinään tehty. Lampuja vähän laitettu ja levykilpiä vähenee ja tuota niin, semmoista tehty tässä nyt. Tällä viikolla ja tuolla pannuhuoneella, eiköhän mä siellä vielä katsomassa. Vuoni yläkerta, koska kun kenttiä on jo vielä keretty viemähän. Viemähän tuota niin. Niin. Täällä tehty sitten tuota seinää, tuossa tehty. Levytetty se ja tuohon oveen asti tai tuohon oveen yläpuolelle ja tänne sitten kun täältä tehtiin nämä levytettiin ja tuonne tehtiin tuommoinen, se oli tuommoinen kylmäkohta oli tuossa tuolla noin, niin mä laitan vähän valua tuosta, niin tehtiin tuommoinen kotelo tuonne. Lötihin tuohon levyt tuohon seinihin, niin ei pölise, niin kun se oli meikät pillot ja se pölise, niin perkeleet ja kutajaa joka perkeleen paikka. Kirja lopetapa nyt tuon niin kuin. Niin. Tuommoinen tehtiin sinne tuommoinen syystä, että ne uretaan nyt vielä lykätä tuonne väliin, niin se tulee oikeinkin hyvää sitten. Joo. Tämmönen tehty tällä viikolla. Teitä sä en voi oikein muuta keretty. Tekee vähän puita otettiin sisälle. Jonkun verran tuossa puita vähän otettiin siihen, mutta ne on aivan läpi märkiä tää hiljakseen lykätä sinne pesähän vain, niin. No joo, mennäänpä tuota niin. Vähänpä siitä noin laktori vielä ja siinä on tälle viikolle tehty tuommoista hommaa. No, valoja vähän pois. Lopetellaan vittu hiljaa, niin. Saa tämän viikon tai tämän päivän tässä värkättyä. Oi. No niin. Niin. Tuohon luottiin tuommoinen. Se rupeaa sulaahan, kun se nostaa vähän vettä tähän kohdalle, aina kun se rupeaa kevät tulee, niin se, jos se rupeaa tuota niin, jos se siitä rupeaa paranehen pikkusen, niin se tuli muutama lauan palakin se. Mä pitää siitä raktori tuossa vielä. Tuota niin. Aina pitää vähän eteenpäin, jos se sitä aamulla käyttiin, niin saa sen. Niin saa tuota tilautilla laittaa tai laturilla käyntiin, kun on vähän huono takuu tähän. Tai yksi toinen on ihan hyvä, toinen on vaan täysin paska. Nyt tulee. Ei vielä.
olisi siirretty siihen saa käyntiin. Tässä mun rykästä yksi pikku tarina tähän samalla vielä, kun ollaan tässä nyt, niin näin ulkokeleissä, niin vois kertoa teille yhden semmoisen, tämä on äkkinäinen tarina nuoruusvuosilta tuota niin. Siinä oltiin Siirilänmäellä kotona ja se oli isäukko ja sitten oli se yksi naapuri tai se yksi perhetuttu siinä ja meillä meni astianpesukone sitten, että yhtäkkiä vaan sanottu, jos voi yksi heirti ja palo sulake ja että mikä siihen tuli ja no me siellä vettiin koko vekotin sieltä astiakaapin alapuolelta pois ja se ruvettiin tutkia ja purettiin sitä ja purettiin ja purettiin ja purettiin ja yhtäkkiä siinä se toinen äijä sanoi, että hitto vie, täällä on koneen käyttäjä kuollu. Niin mä että no mikä siellä on, niin siinä oli hiili palannut sinne johtoihin. Aivan semmonen niinku korppu, niinku kaarelle oli mennyt. Ja semmonen juttu tuli tähän väliin. Koitetaanpa vielä tuota ruskiaeraattoria käyntiin, lähtisiköhän se. Se on nyt seisonut siinä jonkun aikaa. Ei se on tota niin, milloin se ajettiin? Kuukausi sitten tieteen tähän tuota niin, en tiedä lähteekö se käy kokeilla. Oho! Kahta kun lähti käy! Oli pahimmin, että lähti noin käynti. Se on kuukauden seisonut siinä. Ravu tulee vielä piipusta ja tuota niin. No ei siinä mitään näin, onko se torstaipäivä? Ja tuota niin, yksi on vielä, minkä teen tässä yhtäkkiä, että rakkaalle siskolle hyvää syntymäpäivää, 50 vuotta tuli täyttöhön tänä päivänä, että voihan tulla käymään kakkukahvilla, kun tästä keretään. Ja hyvää syntymäpäivää ja terve!